Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tämä Kamala Ham Harrista, Kamala Harrista, mikä nimi, miten hänen nimensä sitten halutaan lausua, niin tuossa on näiden African Americansin toimittajat tehneet ansiokasta työtä, kun on epäilty, että onko hän edes African American, afroamerikkalainen. Koska afroamerikkalaisuus on nyt juuri semmoinen, se on vähän niin kuin jos olet romaani tai saamelainen, se on siis tämmöinen identiteetti. Ja nämä afroamerikalaiset pyrkivät tietysti tukemaan toisiansa, ja Harris on halunnut tämmöisen afroamerikkalaisen leiman, koska se helpottaa äänien saamisessa ja tavallaan sitouttaisi näitä afroamerikkalaisia. Eli jota ennen sanottiin mustiksi, niin äänestämään häntä. Ja nyt sitten, kun nämä afroamerikkalaiset toimittajat, tässä on video, jossa yksi naistoimittaja sitä selvittää, mutta niitä on muitakin, niin näiden sukulaiset, jotka on sitten yritetty vaientaa, tämän Kamala Harrisin sukulaiset, mutta sieltä on tullut sukupuuta ja muita, ja todellakaan niin Kamala Harrisissa ei ole yhtään afroamerikkalaista verta. Eli toisin sanoen hän on intialais ja siellä on juutalaista ja irlantilaista verta, mutta ei African American. Suomalaisille tietysti afroamerikkalainen niin ei sillä ole mitään väliä, mutta kyllä siinä olisi vaikka romaanina, joku esiintys romaanina, joka ei ole romaani. Tai joku esiintys saamelaisena ja pyrkisi saamelaisalueelle vaikka vaaleihin ja selviää, että hän ei olekaan saamelainen. Eli kysymys on valitettavasti selkeästä valehtelusta ja uhkauksista ja muista, kun on joku yrittänyt sitten tätä tuoda esille. Joka tapauksessa niin tämä Kamala Harrisin toiminta on... Se on suoraan sanoen aika pöyristyttävää. Hän, olette katsoneet näistä videoita, niin hän joutuu puuatuksi, koska ihmiset eivät itse asiassa kannata häntä. Hän ei ole kovin suosittu. Hän on, hänen mielipidemittauksessa edelleenkin, hänen suosionsa on lähes samaa luokkaa kuin oli Joe Bidenin, tai on Joe Bidenin. Eli kovin imartelevaa hänen kannatuslukuunsa eivät ole. Ja kohta sitten puhutaan lisää tästä Harrisista. Kiitos teille, tilatkaa kanava, kommentoikaa ja yläpeukkua voi näyttää ja jakakaa ja levittäkää tätäkin videota. Kiitos paljon. Hei hei!